ihmisenä tarvitsee nähdä tehdä tämmöinen. Mä just tämän filmin lopulta katselin, kun siellä Mätänen jossain arkussa, ja se kyllä joo, nyt, sieltäkin se tuli vihreän trauma. No mä en tiedä. Siinä joutuu vähän ikäviä asioita, että heti tullut vaikka televisuuskanavaa, koska sulla on tässä fokusia. No, oletteko kuullut tällaiset venäläiset puhelasta, jolla sitten taas oli tämmöinen hirvittävä helvetin pelko. Ja hän halusi sitten taas, että kun hänestä aika jättää, niin hänelle rakennettiin tämmöinen super palonkeittava arkku ja mukaan laitettiin vaahtosammutin. Mutta sitä ei tuhkattu siitä. Ei tuhkattu, ei. Hän halusi mennä ihan sinne maan poveen, mutta halusi, että sitten ei mitkään noista helvetin liskot tai jollain nuolesta. Tämä on kätevää. On tosi kätevää. Ei soitelle sotaan, ei kannata lähteä. Niin. Ja tässä on aika paljon tämmöisiä vivahteita, mitä ihmiset haluaa toteuttaa siinä vaiheessa, kun sinne maan toveen mennään viimeisen reposkaan. Mä oon miettinyt ihan tuollaista pelkästään, että se voi olla mukava. Että imetään ne rakentaa aina tulos ja hyvinkiläiset. Niin, että se jäisi jotenkin vaan se niin muisto minusta sellaisessa niin konkreettisessa ruudun muodossa. Että, no entäs sitten tämä saksalainen taiteilija, joka teki tätä ruudustaidetta? Että oli vähän sellainen niin kuollut hevonen ja sitten selässä tämmöinen mahaton ihminen kikkailemassa. Eikö tässä ole?